päivää, että nämä kuvan videon. Tervetuloa meidän mökille. Siinä on meidän vene, moottorivene. Täällä on meidän soutuvene. Meidän laituri. Meidän yksi syömä, missä me syödään ruoka. Tuolla on sellainen mökki. Vessa plus tuo, siellä voi nukkua kans. Tässä on nukkumishuone. Tässä on saunamökki. Siellä on sauna ja nukkumispaikka. Tässä on siis meidän ylämökki. Siinä on kaikki, mitä me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!